mennä sinne kärkeen ekaa mutkaa ja pientä tummosta näyttää oleva. Kaikki selvisi niin kuin hienosti. Päästää 2-3 rundia, niin alkaa rivit sen verran hälvenee, että ei tule enää tommosia tiukkoja tilanteita niin pahoja. Ainahan tää toivotaan, että on tiukkaa vääntöä ja kovaa kilpailua. Ja pääasia on se, ettei mitään ihmeempiä satu. Se on se ensimmäinen mutka. Se on ihan sama siinä Formula 1 se ensimmäinen mutka. Jos ei oo kieli keskellä suuta, niin sinne jäädään ja osat lentelee. Saadaan ensimmäinen kierros täyteen. Niin sieltä se tulee sitten 56. Eli tää Snowgrass to Kart Racing tiimi ja näyttää tyylin näytön